Ei se niin vaikeeta oo. Syöt vaan vähemmän ja liikut enemmän. Kai mä sit vaan oikeesti on tosi huono, tyhmä ja laiska, kun aina lopulta repsahdan ja päädyn ahmimaan. Mikä musta on vikana, kun aina epäonnistun? Ei näitä mun syömisjuttuja kuitenkaan kukaan ota tosissaan, kun oon jo tän ikäinen, enkä oo sairaaloisen laiha tai lihava. Apua, jos joku sais tietää, miten mä välillä syön. Onneksi ne luulee, että on laihiksella. Mulla ei vissiin vain ole riittävästi itsekuria. Tässä semmosia tyypillisiä ajatuksia, jotka pauhaa siellä laihduttajan ja monen muunkin mielessä. Aiheuttaa tosi paljon syyllisyyttä ja häpeää ja on semmoinen tosi ikävä negatiivinen sisäinen puhe, mikä jyllää jatkuvasti. Kuulostaa varmaan aika tutulta. Uskon, että moni on kohdannut tätä työssään. Mä oon tosiaan Kärkkäisen Ulla, pohjakoulutukseltani laillistettu ravitsemusterapeutti ja väitellyt Helsingin yliopistosta. Ja sitten mä oon kognitiivisen käyttäytymisterapian psykoterapeutti, valmistuin tuossa marraskuussa ja oon siitä tosi iloinen, että pääsin siihen koulutukseen ja kerron teille nyt laihduttamisen monet kasvot aiheesta. Vähän mun väikkärin tuloksia ja sitten kerron myös mun asiakastyöstä, jotain esimerkkejä ja käytännön kokemuksia. Ja sitten kerron myös tuosta mun psykoterapeuttiopintojen opinnäytetyöstä vähäsen. Kehotyytymättömyys alkaa jo tosi varhain. Jo 5-vuotiaista tytöistä 21% on tyytymättömiä kehoonsa ja aikuisikään mennessä se luku nousee 90%. Et se on semmoinen niin kuin tommonen harmaa pilvi, sadepilvi, joka varjostaa elämää koko ajan. Ja länsimaista normaalipainoista tytöistä 60% kokee itsensä ylipainoiseksi ja Suomessa vastaava luku on semmoinen 20-34% suurin piirtein. Puhutaan aika isosta ilmiöstä siis. Ja kaikki lähtee siitä kehotyytymättömyydestä. Laihduttamisen äärellä se on tosi iso juttu. Se on yhteydessä masennukseen, huonoon itsetuntoon, vähäiseen elämäntyytyväisyyteen, laihduttamiseen, ylipäätään epäterveelliseen painonhallintaan, häiriintyneeseen syömiskäyttäytymiseen ja syömishäiriöihin. Kauneusihanteet länsimaissa on aika kovan luokan settiä niin sanotusti, kun ajatellaan, että mun väikkärissä kävi ilmi, että ne nuoret naiset, jotka oli tyytyväisiä painoonsa, niin heidän painoindeksi oli lähellä sitä alipainon rajaa ja silti yli 20% heistä laihdutti. Ja jos ajatellaan, että mihin se painoindeksin alipainon raja perustuu, niin se perustuu siihen, että mikä on nälkäavun raja, YK:n nälkäavun raja, niin se kertoo aika karua totuutta siitä, että miettii, että ne naiset, jotka on niin kuin lähellä nälkäavun rajaa, niin silti laihduttaa. Niin se on aika huolestuttavaa. Monelle muodostuukin semmoinen laihduttajan identiteetti, kun se alkaa niin kauhean varhain, se tyytymättömyys omaan kehoon ja että pitäisi olla toisenlainen. Ja se johtaa just siihen, että monet on jatkuvalla dietillä ihan riippumatta niin kuin terveydellisistä tarpeista laihduttaa. Sitten mä olen laittanut tuohon kalenterimäärää, kun monien laihduttamista, jos lähtee seuraamaan ja niin kun kartoittaa sitä, että no missä kohdissa lähtee laihduttaa, niin siellä on maanantaipäivät ja kuukauden vaihtumiset ja siellä on tammikuu ja sitten siellä on ehkä niin kuin syksyllä
kesän jälkeen ja muuta, että siitä saisi semmoisen ihan hauskan näköisen kalenterin, kun ne kaikki laihduttamisen aloittamiset merkattaisiin sinne. Ja sillä laihduttajan identiteetillä on kyllä vaikutus aivan kaikkeen elämässä. Sitä ei voi niin kuin kiistää. Sitten mä oon laittanut tuohon tommosen kuvan naisista, jotka painaa kaikki saman verran. Että kuinka erinäköisiä kehot voi olla, vaikka se paino on sama. Ja monesti se kuitenkin niin kuin kulminoituu niihin numeroihin monella laihduttajalla. Että pitäisi olla se joku tietty lukema, se paino. Ja monesti ne on jotain kymmenlukuja, että minkä jälkeen sitten on niin kuin jotenkin kaikki aivan pilalla. Ja sitten jos on vähäkään sen alle, niin sitten ollaan turvassa. Että jotenkin ne luvut elää vähän semmoista omaa elämäänsä. Ja sen takia se vaalaramppaaminen on monille tosi haitallista. Että semmoinen pienikin muutos siellä, että jos ajatellaan, että jos se pieni muutos tapahtuu sen niin kuin jonkun 10-luvun yli, niin sitten sillä on niin kuin tosi suuri valta siihen, että päivä on pilalla ja ehkä pitempi aikakin elämästä jotenkin pilalla. Ja sitten jos se tapahtuu se pieni muutos siellä niin kuin sen 10-luvun alapuolella esimerkiksi, että se ei mene jonkun tietyn rajan yli niin sanotusti, niin sitten se ei olekaan niin merkittävä. Et sillä vaalla on tosi iso valta monen elämään ja vaikuttaa ihan siihen just, että onko minkälainen päivä kyseessä. Että sitä vaalaramppaamista kannattaa kyllä vähän kartoittaa, että minkälainen suhde ihmisellä on siihen vaakaan. Ja sitten kun mietitään, että se laite näyttää oikeasti tasan vaan sen, että millä voimakkuudella vetovoima vetää sua puoleensa, niin sitten sillä on aika suuri valta siihen, että miten ihmiset elää elämäänsä ja miten tyytyväisiä he on, kun se ei kykene ikinä kertomaan mitään muuta kuin niitä numeroita. Ei ne kykene kertomaan, että kuinka rakastettavia ihmiset oikeasti on tai kuinka hyviä he on jossain, mutta sille annetaan ihan valtava valta. Ja tiedetään, että semmoinen rajoittava laihduttaminen lihottaa pitkällä aikavälillä. Siitä on laajoja väestötutkimuksia ja se on tärkeää huomioida, että etenkin normaalipainoisia se lihottaa. Ja rajoittavalla laihduttamisella tarkoitan just tätä tällaista, että syö vähemmän, liiku enemmän mentaliteettia, että vedetään niin kuin liian tiukaksi se kalorimäärä ja syömisen määrä ylipäätään. Ja sen takia haluan puhua erikseen rajoittavasta laihduttamisesta, että se lihottaa, koska sitten taas on paljon tutkimuksia siitä, että kun se tehdään oikein ja hallitusti ja ohjauksessa, niin se ei lihota. Että se on tärkeää tehdä se ero siihen, että kaikki laihduttaminen ei ole haitallista. Ja tosiaan se, että etenkin normaalipainoisia se semmoinen rajoittava laihduttaminen lihottaa, niin sitten huolestuttavaa on se, että aika iso osa, aika suuri osa laihduttajista on normaalipainoisia. Että välttämättä ei ole niin semmoisia terveydellisiä syitä laihduttaa, vaan ne liittyy just näihin kauneusihanteisiin ja muihinkin asioihin, mitä tuossa myöhemmin nostan esille. No sitten taas se, että mikä on yhdistetty siihen, että painonhallinnassa onnistutaan pitkällä aikavälillä, niin mun väitöskirjassa selvisi se, että kun me tutkittiin yli 2000 naista ja yli 2000 miestä, nuoria aikuisia, niin pitkällä aikavälillä 10 vuoden seuranta, niin ne nuoret naiset ja miehet, jotka ei laihduttaneet ja söivät säännöllisesti, niin he onnistu painonhallinnassa pitkällä aikavälillä. Tosiaan se laihduttaminen on aika harvoin pelkkää laihduttamista. Siellä on tosi paljon muitakin tarpeita ja niitä on tärkeää kartoittaa, jotta opitaan ymmärtää sitä sen henkilön niin kuin dynamiikkaa sen laihduttamisen äärellä. Et monesti siellä on se kontrollin ja hallinnan tarve, mihin se niin kuin laihduttaminen iskostuu. Siellä on monesti tosi syviäkin arvottomuuden kokemuksia. Voi olla, että ei ole tullut nähdyksi ja kuulluksi omana itsenään, vaan että on aina sellainen olo, että on jotenkin vääränlainen. Että ne menee aika syvälle sinne lapsuuteen.
Ja aiheeseen liittyy tosi paljon, tai voi olla aika semmoinen vahvakin häpeä itsestä, ihan että kokee, että on itsessään häpeällinen, että on jotenkin tosi vääränlainen, mikä taas viittaa siihen, että aika monilla siellä on semmoisia lapsuuden kehityksellisen trauman piirteitä, ja ne on tosi syvälle meneviä asioita, mutta näistä on tärkeää olla tietoinen, että se laihduttaminen tosiaan ei, että vaikka se saattaisi näyttää jotenkin semmoiselta harmittomalta, niin sille voi olla tosi laajoja ja syviä semmoisia ihan psykologisia tarpeita. Ja haluankin puhua vähän laihduttamisesta ja toksisista ihmissuhteista juuri tämän lapsuuden kehityksellisen trauman äärellä, että jos siellä on se kokemus, että ei ole tullut nähdyksi ja kuulluksi omana itsenään, ja että on se kokemus, että aina on vääränlainen, ja sitten siihen vielä, jos lyödään päälle, että on semmoisia toksisia ihmissuhteita, missä on niin kuin painoa kommentoitu ikävästi, niin se kaikki on niin kuin aika, miten sen sanoisi, hedelmällistä maaperää sille, että ihmisestä tulee ikuinen laihduttaja, ja siellä on sitä jojoilua ja painoseilaa ees taas, ja on niin kuin erilaisia ajanjaksoja elämässä. Ja sitten se, että laihduttamisella voi olla myös aika suuria tarpeita esimerkiksi sille, että yritetään ehkä ratkaista esimerkiksi sitä, että on jossain toksisessa ihmissuhteessa, niin sitten se ajatus voi olla, että no jos mä olisin vaan erilainen, niin jospa tämä muuttuisi. Ja mikä on sinänsä äkkiseltään ajateltuna vähän hassua, mutta ihmiset toimii näin, että se laihduttaminen tuntuu olevan tosi monelle semmoinen niin kuin ratkaisu melkein kaikkeen. Sitten mä haluan puhua lihomisen pelosta ja laihduttamisen lopettamisesta. Se, että kun se semmoisen rajoittavan laihduttamisen lopettaminen on yksi tärkeä askel kohti sellaista parempaa ja terveempää painonhallintaa, niin sitten kun siellä on se vahva lihomisen pelko, niin se voi tuntua oikeasti siltä, että kun mä sanoisin, että joo, hyppää vaan se benchihyppy ilman narua, että ei sulle mitään pahaa tapahdu. Että se voi olla tosi kova se pelko, ja se laihduttamisen lopettaminen voi olla tosi työn ja tuskan takana, ja sitä tarvii monesti työstää tosi monia kertoja. Ja tässä yksi hyvä keino sen käsittelyyn, niin sanottu ketjuanalyysi. Tämä on nyt tämmöinen vähän karvalakkimalli, mutta huomaatte siitä niin kuin sen idean, että toisin sanottuna, jos kysyy sitä, lähtee kartoittaa sitä lihomisen pelkoa, niin ihan kysymällä sitä, että okei, että no mitä sitten tapahtuisi, jos sä lihoisit? Mitä siitä seuraisi? Niin esimerkiksi aika tyypillinen yksi vastaus on se, että no sit mulla olisi huonompi olo itseni äärellä. No sitten taas se, että no mihin se johtaa, että mitä sitten siitä seuraa. No sitten siitä seuraa eristäytyminen, että sitten mä en näkisi niin paljon mun kavereita tai että sitten mä en haluaisi olla mun kumppanin kanssa tai muuta. Eli toisin sanottuna siellä tulee se pelko hylkäämisestä. Ja monesti se menee niin kuin aika syvälle sinne, että olenko rakastettava. Että sinne, kun näitä tekee ihmisten kanssa, niin mä huomaan, että siellä on se pahan olon pelko, yksin jäämisen pelko ja just se, että olenko rakastettava sellaisena kuin olen, riippumatta siitä paljonko painan. Tosi monien tavoitteena laihtumiselle on se, että olisi parempi itsetunto. Ja sitten kun mietitään sitä, että mistä itsetunto todellisuudessa koostuu, niin tosi harvoin se laihduttaminen itsessään tuo sitä parempaa itsetuntoa, että sitten moni huomaa, että aina pitäisi vaan painaa vähemmän ja aina pitäisi olla kuitenkin erilainen, että se ei välttämättä sitten olekaan se autuus ja onni, mitä on niin kuin tavoitellut ja mitä on ajatellut, että sitten kun minä olen laihduttanut, niin sitten minä olen tällainen ja tällainen henkilö. Mutta eihän se niin kuin ihmisen persoonallisuutta muuta, eikä se oikeasti auta siihen itsetuntoon, ehkä joillakin jonkin verran.
se, että kokee olevansa omassa kehossa, niin vaikuttaa kyllä, mutta sitten taas niin kuin on niin paljon muitakin tekijöitä, jotka vaikuttaa itsetuntoon, että se ei välttämättä mene ihan niin. Sitten mä haluan sanoa muutaman sanan laihduttamisesta ja seksistä ihan sen takia, koska mä oon huomannut asiakastyössä, että tosi monella on haasteita siellä makuuhuoneen puolella ja monesti se seksuaalisuus on niin sanotusti aika jumissa. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen ilmiö sen takia, että kun on huomannut sen, että kun sen tämä seksuaalisuusasiaa on saatu työstettyä, niin sillä on ollut aika yllättäviä tuloksia siihen painoon myös. Et ihan niin kuin jotenkin se kroppa lähtisi niin kuin paremmin liikkeelle. Mä en tiedä, mihin tämä perustuu. En ole etsinyt tutkimustietoa aiheesta, mutta käytännön työssä olen huomannut, että jotenkin se seksuaalisuuden äärellä se, että ihminen jotenkin herää sieltä jostain talvihorroksestaan, niin sillä on ollut tosi yllättäviä vaikutuksia myös siihen painohallintaan. Tai mielenkiintoinen, joku viisaampi tietää todennäköisesti, että mistä tässä ilmiössä on kyse, mutta minä en valitettavasti vielä tiedä, että mistä tässä on kyse, mutta ajattelin nostaa tämmöisen mielenkiintoisen seikan ja havainnon esiin. Tosi monet laihduttajat elää sitä semmoista sitkun elämää. Vähän tuossa jo puhuinkin siitä, että sitten kun mä oon laihduttanut, niin sitten mä oon semmoinen ja tämmöinen ja tommonen. Ja sitten mä teen niitä ja näitä ja noita asioita. Että se elämä on vähän niin kuin pausella ja odotetaan, että se muuttuu, se kehon koko ja muoto, jotta voisi alkaa elää. Ja se on tosi surullista ja tosi monet jättää tekemättä tosi monenlaisia asioita. Mä kysyin somessa joku vuosi sitten, että sit kun olen laihduttanut, että miten ihmiset jatkaa sitä lausetta, niin sieltä tuli niin kuin tosi paljon ensinnäkin vastauksia ja sitten sieltä tuli niin kuin tosi erilaisia ja kaikkea mahdollista taivaan ja maan väliltä. Että ihan sellainen, niin kuin, että sitten kun olen laihduttanut, ostan kesämökin tai sitten kun olen laihduttanut, niin voin mennä uimarannalle tyyppisiä. Että niin kuin, semmoisia asioita aika paljon olin yllättynyt siitä, että millä ei ole sinänsä, niin kuin vaikka joku kesämökin osto, niin eihän siinä ole niin kuin hirveästi tekemistä sen kanssa, tai ainakaan pitäisi olla mitään tekemistä sen kanssa, että onko mikä se kehon koko, että niin kuin ihmiset tosiaan jättää elämättä sen takia, että he laihduttaa tai yrittää laihduttaa. Se on tosi surullista. Ja tosiaan voidaan todeta, että tämmöinen niin kuin laihduttaminen ja häiriintynyt syömiskäyttäytyminen on tosi tavallista, mutta se ei ole harmitonta. Ja laihduttaminen tosi herkästi tekee sen, että se syömiskäyttäytyminen häiriintyy, että siitä tulee kaoottista, tulee tunnesyömistä, on mielitekoja, tulee niin sanottuja näitä repsahduksia, ahmintaa, koska yksinkertaisesti se kroppa huutaa ruokaa. Mutta se ei tosiaan ole harmitonta. Et me katsottiin mun väikkärissä vähän häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä ja sen pitkän aikavälin seurauksia myös seuranta-aika 10 vuotta. Niin sekä naisilla että miehillä se häiriintynyt syömiskäyttäytyminen oli yhteydessä heikompaan fyysiseen ja psyykkiseen terveyteen ja hyvinvointiin pitkällä aikavälillä. Eli se, että vaikka se syömiskäyttäytyminen ei olisi vielä niin kuin sellaista, mikä täyttäisi syömishäiriön kriteerejä, ei niin kuin vielä lähelläkään sitä, niin silti se on haitallista. Ja silti se on tosi merkittävä asia ihmisen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin kannalta. Tässä sitten tämmöinen kehä. Tämäkin on vähän karvalakkimalli, mutta siitä juurikin, että kuinka se rajoittava laihduttaminen johtaa ahmintaan ja se just, että kun siellä on se voimakas lihomisen pelko, niin se johtaa siihen, että sitten rajoitetaan sitä syömistä vähän liikaakin.
Sitten se kerryttää nälkävelkaa niin sanotusti, suhteellista energiavajetta ja se kroppa alkaa huutaa sitä ruokaa. Ja sitten se johtaa just niin sanottuihin repsahduksiin tai ahmintaan. Riippuu vähän miten kukakin mitä sanoja haluaa käyttää. Ja tyypillisesti se kaikki johtaa siihen, että on voimakkaita syyllisyyden ja häpeän tunteita ja kokemus siitä, että juurikin näitä asioita, mitä siinä ihan alussa oli siitä negatiivista sisäisestä puheesta, niin kaikki se ruokkii sitten myös sitä, että on huono olo itsen äärellä ja kokemus siitä, että okei, että mun pitäisi nyt vaan napakoitua ja olla erilainen, ja että jospa se laihduttaminen olisi se ratkaisu, niin se helposti pyörii semmoista omaa kehää, mikä ei kyllä lopu ennen kuin sen laihduttamisen lopettaa ja uskaltaa alkaa syömään riittävästi. Sitten me haluttiin katsoa myös sellaista asiaa, että kuinka moni on turvassa laihduttamisen haitallisilta vaikutuksilta. Ja tässä myös se reilu 2000 nuorta naista ja reilu 2000 nuorta miestä ja seuranta-aika 10 vuotta. Niin me katsottiin, että sellaiset henkilöt, jotka laihduttivat 24-vuotiaana, joilla oli alhainen määrä häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä, jotka olivat normaalipainoisia sitten 10 vuoden päästä ja joilla oli vähäinen tämmöinen niin kuin psykologinen distress sitten silloin 34-vuotiaana, niin ainoastaan 6,4% naisista ja 3,1% miehistä olivat tällaisia, jotka niin kuin olivat oikeasti, jotka laihdutti ja joilla oli alhainen määrä sitä häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä, että ovat normaalipainoisia ja että heidän tämmöinen psyykkinen hyvinvointi on hyvällä tolalla, niin ne oli aika pysäyttäviä tuloksia. Tätä ei ole vielä julkaistu missään. Se artikkeli on minun työpöydällä keskeneräisenä. Toivottavasti jossain vaiheessa saisin sen aikaiseksi, että saadaan se ihan julkaistuksi, mutta ajattelin jo vähän jakaa näitä tutkimustuloksia, nämä on mielenkiintoisia. Eli toisin sanottuna vaikuttaa siltä, että tosi harva on turvassa laihduttamisen haitallisilta vaikutuksilta, ja me katsottiin myös muilla muuttujilla tätä, että tuleeko samansuuntaisia tuloksia, että jos vähän katsotaan eri asioilla niin kuin häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä tai sitten 34-vuotiaana psyykkistä hyvinvointia, niin tosi samansuuntaisia tuloksia tuli, jos vaihdettiin muuttujia, että se ei selitä sitä ilmiötä. Sitten haluan nostaa tämmöisen elämänjana ja painonmuutokset, että se on tosi hyvä työkalu lähteä kartoittamaan ja havainnollistamaan asioita. Eli elämänjanatyöskentely on tosi helppo ja näppärä toteuttaa. Tarvit ihan vaan A4 ja kynän, niin siihen, että lähtee merkkaamaan merkittävimpiä elämäntapahtumia, muutoksia ja sitten siihen rinnalle painonmuutokset, ja se on ihan muuten uskomatonta, miten ihmiset muistaa niin tarkasti omia painoja niin kuin eri elämäntilanteissa, että tulee tosi tarkkoja lukuja. Se on ihan hämmentävää, miten ihmiset muistaa niin tarkasti. Tätä suosittelen tekemään. Se on tosi hyvä työkalu moneen asiaan ja auttaa havainnollistaa sitä, että missä vaiheessa se paino on muuttunut ja mihin suuntaan. Ja sieltä tekee aika semmoisia tärkeitä havaintoja. Ja juurikin tuon työskentelyn äärellä mulla on herännyt se ajatus siitä, että hoidetaanko sittenkin väärää asiaa, kun hoidetaan lihavuutta laihduttamalla. Ja tämä johtuu nyt tämä mun pohdinta siitä, että kun olen huomannut, että siellä on ihmisillä niitä semmoisia haitallisia elämäntapahtumia, niin sitten se paino onkin niiden yhteydessä pompsahtanut. Totta kai ne niin kuin vaikuttaa myös käyttäytymisen tasolla, mutta se on niin kuin herännyt itselle se mielenkiinto ja ajatus siitä, että onko tässä jotakin vähän syvempääkin. Niin tein sitten mun opinnäytetyön aiheesta trauma ja lihavuus.
noihin psykoterapeuttiopintoihin. Ja tosiaan aikaisemman kirjallisuuden perusteella niillä haitallisilla elämäntapahtumilla on yhteys suurempaan painoindeksiin. Ja tuohon en ole näköjään laittanut viitettä, mutta se oli semmoinen norjalainen tutkimus, jonka mukaan sairaaloisen lihavista 90% on vähintään yksi haitallinen elämäntapahtuma, mikä on aika pysäyttävä. Että jos ajatellaan, että ihmisiä on kautta aikain kehotettu vain laihduttamaan, niin sitten se, että entä mikä on niin kuin se todellinen niin kuin syy siellä taustalla, niin ne voi olla tosi kipeitä ja isoja asioita. Ja tosiaan siellä on fysiologinen mekanismi olemassa, että trauma vaikuttaa kehon stressijärjestelmään huonolla tavalla, että herkästi on jatkuvasti kierroksilla. Ja sitten se vaikuttaa toki myös siihen, että se elämä on kaoottisempaa herkästi. Niin sitten se vaikuttaa totta kai myös syömiskäyttäytymiseen ja niihin ruokavalintoihin ja sitä kautta painoon ja bla bla bla. Mutta se, että se on tärkeää niin kun tietää, että siinä on ihan semmoinen fysiologinen mekanismi olemassa. Ja mulla on niin kuin useampi asiakas, joilla just ton elämänjana-työskentelyn kautta se on niin kuin piirtynyt tosi selkeäksi, että okei, tuossa oli tuommoinen tapahtuma, niin kuin esimerkiksi vaikka yhdellä asiakkaalla on seksuaalinen hyväksikäyttö ollut muistaakseni 12-vuotiaana, ja sen jälkeen se paino on lähtenyt nousuun, ja vaikka hänellä on ollut lukuisia onnistuneita niin kuin laihduttamisia, mutta joo, ne on ollut just semmoisia rajoittavia laihduttamisia, niin sitten se paino vaan on hiipinyt ja hiipinyt pikkuhiljaa, ja nyt se ei meinaa millään sitten niin kuin enää lähteekään, että se kroppa on sen verran monta kierrosta käynyt, että on tosi tiukassa. Mutta se, että hänen kohdalla esimerkiksi, niin se oli niin kuin tosi selkeä, että siihen niin kuin 12 vuoden ikään ei mitään ongelmaa painon kanssa. Ja sitten tämä niin kuin ikävä, tosi harmillinen elämäntapahtuma, niin sitten se paino lähti niin kuin tosi jyrkästi nousuun. Ja ei ole ainoa asiakas, että näitä on, niin kuin, tämä on ihan semmoinen, että on ollut mielenkiintoista tutkia, lähteä penkomaan ja tutkimaan tuota aihetta, koska siitä tosiaan löytyy ihan hyvin tutkimusnäyttöä. Ja siinä mun opinnäytetyössä, niin siinä oli aineistona lihavuusleikatut taussista N109, ja heistä noin 30% oli haitallisia elämänkokemuksia. Ja aikaisemman tutkimusnäytön mukaan niin se prosenttiluku on jossain 40-60 eri aineistoissa. Et meillä tuo luku oli nyt vähän alhaisempi jostain syystä. Mutta tosiaan se trauma ja laihdutuskäyttäytyminen on yhteydessä toisiinsa. Et me ei löydetty sitä yhteyttä, että näillä niin kun olisi korkeampi se painoindeksi. Se voi johtua ihan siitä, että on ylipäätään lihavuusleikattujen aineisto kyseessä. Mutta se me huomattiin, että ne tutkittavat, joilla oli haitallisia elämänkokemuksia, niin he olivat laihduttaneet enemmän sekä laihdutuskerroissa että sitten laihdutusmäärissä. Et selkeästi siellä oli tosi paljon enemmän sitä laihduttamista kuin sitten ihmisillä verrattuna näihin tutkittaviin, joilla ei ollut haitallisia elämänkokemuksia. Ja tästä haluankin sanoa teille, että noiden, niin kun tulee ihmisiä, jotka ovat paljon laihduttaneet, niin heidän äärellä niin kannattaa vähän tsekata, että onko siellä oikeasti sitä traumataustaa. Ja se elämänjana-työskentely on siihen yksi hyvä keino. Ne on toki vaikeita asioita ja herkkiä asioita, ja ne ei välttämättä tule vastaanotolla esille, mutta kysykää rohkeasti ja ohjatkaa eteenpäin, jos huomaatte, että tämmöistä siellä on. Se voi olla ihan tosi kallisarvosta sille ihmiselle, että on joku paikka, jossa kysytään, että hei, että onko sulla jotain semmoisia haitallisia elämänkokemuksia matkan varrella tullut, niin se voi olla se ensimmäinen paikka, missä uskaltaa
sitten ehkä toivottavasti avata suun ja sanoa, että itse asiassa on. No, mitä sitten pitäisi tehdä, kun on semmoinen todellinen tarve saada se kehon koko pienemmäksi? Mä oon ottanut tähän tämän niin kuin fysiologisen näkökulman ja pitkällä aikavälillä painonhallinnassa oleellista on se, että saadaan se aineenvaihdunta kunnolla pyörimään. Mä viittaan tässä tommoseen laajaan review-artikkeliin. Siinä oli yli 200 tutkimusta ja siinä oli muun muassa viitattu myös yhteen mun väitöskirjan tutkimukseen. Ja oli molekyylibiologian lehdessä. Ja he tulivat siihen tulokseen, että se, mistä on todellisuudessa näyttöä pitkällä aikavälillä nimenomaan, niin on se, että se on, niin kuin, syöminen on säännöllistä ja riittävää. Että ihan puhtaasti jo se, että ylipäätään se säännöllinen syöminen auttaa monellakin tapaa, mutta sekin, että se on riittävää, niin se itsessäänkin jo kuluttaa ja pitää huolen, että aineenvaihdunta rullaa. Sitten yksi keino on se lihasmassan määrä. Se on tosi tärkeä pitää huoli. Ja sitten yksi asia, millä voi vähän niin kuin boostata omaa aineenvaihduntaa, on se ruskea rasvan määrä, mihin auttaa sitten kylmäaltistukset. Mutta sitten jos ajatellaan esimerkiksi, nyt on niin kuin monia ihmisiä, joilla on käytössä tämä suolistohormonilääke, niin ainakin omien asiakkaitteni kohdalla huomaan, että mulla on vähän huoli siitä heidän lihasmassasta, että kun voi olla, että tapahtuu nopeitakin laihtumisia, niin sitten olisi tosi tärkeää, että saisi huolehdittua siitä, että se kaikki ei lähde sieltä lihaksesta, että saisi syötyä riittävästi proteiinia ja että olisi oikeanlaista liikuntaa siellä myös, että ei tehdä hallaa kropalle. Ja sitten myös olen huomannut sen, että se syöminen meinaa mennä välillä vähän niin kuin turhan pieneksi sen lääkkeen kanssa, että sit saa muistutella siitä, että silti pitää syödä, vaikka tuleekin kylläiseksi nopeammin, että sitten pitää vaan syödä ehkä vähän useammin. Mutta se, että se on tärkeää, että ei pilata sitä omaa perusaineenvaihduntaa sieltä vaan ja aseteta sitä kroppaa säästöliekille, vaan että oikeasti se aineenvaihdunta saataisiin kunnolla pyörimään, niin se on fysiologisesti se oleellinen. Sitten mä oon halunnut nostaa 7 erilaista askelta asiakastyöhön teille. Tosiaan ensimmäinen askel on se, että saataisiin lopetettua se rajoittava laihduttaminen. Se tosiaan ei toimi, ainakaan pitkällä aikavälillä. Sitten toisena askeleena se lihomisen pelon taustalla olevien asioiden työstäminen. Että mitä pelkoja siellä oikeasti, että mistä siinä lihomisen pelossa todellisuudessa on kyse, koska se ei ole todellisuudessa välttämättä, niin kuin, siinä on aika vähän tekemistä sen kanssa, että se kehon koko muuttuu, vaan siellä on tosi paljon syvempiä ja isompia asioita kyseessä. Sitten on tärkeää saada tosiaan se aineenvaihdunta rullaamaan kunnolla. Juurikin tämä, että saadaan syötyä säännöllisesti ja riittävästi lihasmassaa ja sitten se ruskea rasvan määrä, sen aktivointi ja lisääminen mahdollisesti niillä kylmäaltistuksilla. Ja se säännöllinen ja riittävä syöminen on myös tosi oleellista siihen, kun ihmisillä on tunnesyömistä ja erilaista kaoottisuutta siellä syömiskäyttäytymisessä, niin se kyllä niin kuin tosi kauniisti lähtee korjaamaan niitäkin haasteita samalla. Sitten on tärkeää tutkailla sitä, että mitkä ne laihduttamisen vaikutukset on siihen koko elämään ja ihmissuhteisiin. Tulee mieleen yksi asiakas, joka sanotti sitä, että hän olisi varmaan ollut aika erilainen äiti lapsilleen, jos hän ei olisi koko ajan laihduttanut koko elämänsä ajan. Että se, että pinna on kireellä ja
että miten niin kuin paljon se vaikuttaakaan niin kuin oikeasti ihmisten kaikkiin ihmissuhteisiin ja koko elämään. Että se on niin kuin aika pysäyttävääkin, että minkälaisia haitallisia vaikutuksia laihduttamisella monesti on laajemmin elämään. Sitten on tärkeää tarkastella myös niitä tarpeita sen laihdutuskäyttäytymisen taustalta. Elikkä juurikin sitä, että jos siellä on sitä sellaista tarvetta olla toisenlainen, jos on oppinut siihen, että aina on jotenkin vääränlainen, niin että laihduttaminen ei kyllä sitä asiaa korjaa. Ei niin kuin, se ei vaan niin kuin auta siihen, koska se on niin paljon syvempi asia. Mutta tosiaan sillä niin kuin laihdutuskäyttäytymisellä voi olla tosi monenlaisia tarpeita. Sillä voi olla juurikin, niin kuin taisin sanoakin se esimerkin, että ihmiset saattaa niin kuin ajatella, että okei, että no nyt parisuhteessa menee huonosti, niin sitten se ratkaisu voi olla se, että no jos mä laihdutan, että saadaan sitä hallinnan ja kontrollin tunnetta ja semmoista tunnetta, että asiat on niin kuin ruodussa ja hyvällä mallilla ja muuta. Ja parempi olo itsen äärellä ja bla bla bla, eikä se oikeasti todellisuudessa sitten muuta sitä parisuhdetta, mutta nämä on toki semmoisia asioita, mistä ihmiset ei välttämättä ole kovin tietoisia, että ne on aika siellä piilossa, mutta sitten kun niistä pääsee työstämään, niin se on ihan mielenkiintoista, kun ihmiset alkaa hoksaamaan niitä. Ja itse asiassa vähän viittasinkin tähän kutoskohtaan, että mitä kaikkea sillä yritetään ratkaista. Että vaikka se laihtuminen niin kuin periaatteessa voisi ajatella, että sillä yritetään ratkaista se, että se kehon koko olisi pienempi, niin todellisuudessa sillä yritetään ratkaista aika paljon kaikkea muutakin. Kannattaa vähän kysellä ihmisiltä näitä kysymyksiä, niin voitte olla ehkä yllättyneitäkin niistä vastauksista. Ja tärkeitä keskusteluja. Ja sitten on tosi tärkeää päästä eroon siitä semmoisesta sitkun elämästä, koska se elämä tapahtuu tässä ja nyt, ja se on arvokasta tässä ja nyt, olipa se kehon koko mikä hyvänsä. Ja sitten siinä on myös se pointti, että se onnistunut painohallinta on vähän niin kuin onnellisuus, että jos sen perässä juoksee ja se on se ainoa kiintopiste ja ainoa niin kuin tavoite, niin se todennäköisesti vaan pysyy kauempana ja kauempana. Mutta sitten kun keskitytään tekemään niitä, niin kuin saadaan se perusta kuntoon, fysiologinen perusta kuntoon ja sitten, että saadaan niin kuin keskityttyä semmoisiin merkityksellisiin elämän asioihin, niin sitten voi huomata, että sitten se tapahtuukin jotenkin siinä ohessa, se onnistunut painonhallinta. Mutta sitten jos se on niin kuin vaan se kiintopiste ja se on se ainoa asia, mihin keskitytään, niin sitten se on yleensä huomattavasti vaikeampi. On tärkeää, että ihmiset alkaisi elämään, että se elämä ei ole niin kuin jotenkin pausalla. Yhteenvetona voisi sanoa sen, että tosiaan se semmoinen rajoittamiseen perustuva laihduttaminen on monille ja monella tapaa haitallista. Ja sitten kuitenkin se fyysinen ja psyykkinen tarve sille laihduttamiselle on tosi ymmärrettävää, koska meillä on tosi valtava ja suuri tarve saada kuulua joukkoon ja olla hyväksyttyjä ja rakastettuja, niin se on tärkeää, että myös ymmärtää, että sille on oikeasti tarve. Se laihduttaminen heijastuu laajasti elämän eri osa-alueisiin, tosi laajasti. Ei ole osa-aluetta, mihin se ei heijastuisi. Ja tosiaan siellä taustalla on tosi monilla sitä arvottomuuden ja häpeän tunteita. Ja kannustan olemaan utelias ja ottamaan asioita rohkeasti puheeksi ihan kysymällä. Ihmiset yleensä on kyllä tosi otettuja siitä, että asiaa lähestytään niin kuin vähän eri näkökulmista, eikä aina vaan siitä, että he ovat kuulleet niin riittävästi sitä, että syö vähemmän, liiku enemmän kuviota, että
He ovat varmasti vaan kiitollisia, että joku tarkastelee asiaa vähän laajemmin. Näin, kiitoksia. Ja tuossa on tosiaan mun yhteystiedot ja mä tosi mielellään teen myös työnohjauksia, että jos siellä on joku, joka kaipaa työnohjausta painonhallintaan, syömishäiriöihin liittyen, niin kannattaa olla yhteyksissä, että mulla on aika täysi kalenteri, mutta tosi mielelläni kyllä sinne aina jonnekin väliin mahtuu, niin tosi mielelläni teen kyllä myös työnohjauksia. Näin, mutta kiitoksia.